Tervetuloa tänne Backstackelle. Täällä on käytetään vähän täällä on antimia, koska meidän saapui täällä on paperia, pari kappaletta. Sitten löytyy pari tämmöistä östistä patonkeja erilaisia. Sitten hedelmäosastoa. Tässä voi kehittää kuumaa vettä. Täällä on erilaisia materiaaleja myöskin. Nescafea löytyy. Sokeria totta kai. Sitten on täällä tuore ananas täytyy olla. Haribo-karkkeja totta kai. Keitsaa. Pari pulloa kunkkua. Sitten erilaisia sipsejä. Sitten mennään tänne juomapuolelle. Täältä löytyy 3 pulloa pomviiniä. Sitten on erilaisia naistenjuomia. Sitten löytyy myös jaloviinaa, molempia vodkaa, bakardia. Olutta täytyy olla paljon ja kahvelimerkkiä vähintään. Sitten vettä. Ja nyt voitaisiin jaloviinaa ilman maistaa tässä. Tämä on oikea